kannattaako Lyngeni ajaa 11 tuntia? Kannattaa. Niin Topissa ollaan ja lepoo tauko ja sitten lähdetään laskemaan. Näkyykin jo parkkipaikka ja meidän autot. Tämmöstä on Norjassa laskettelu. Kannattaa tulla. Lähetään aamu tuimaan tästä suoraan sohvalta lompsimaan mäkiä kohti. Tänne on aika lämmin päivän. Taas pitää aamusta startata. Maisemat on ihan ok. Ollaan tosi lähellä Toppia. Kilometrissä asti. Ja aika lailla whiteoutissa mennä. Saa varovasti hiihellä ja pitää laskea skinitrakea tuohon alempaan näkeen. Laitauttia näkyvyys käy liian pahaksi. Parihan olis 50 metriä. Aika lailla toppi, ehkä 50 metriä ultimaattisen toppi. Lasketaan kilometriä takaisin alas, kun siellä näkee eteen, niin tosi varovasti siinä tauko ja sitten pääsee lähetteleen tonne alas. Parhaimmillaan on nousta hyvässä kelissä ja päästä nauttimaan laskusta nolla näkyvyys. Katellaanpa vielä, jos aukeaa sitten.
liikkuminen on helppoa ja tilaavaa, mutta sitten pois pääseminen joskus vaatii kiipeilyn, aluesuunnittelun ja puutarhan harrastaneisuuden yhdistelemiä. Tää on niitä hetkiä. Eipä siinä. Täältä jostakin edetään reitti pois. Pyräätetään juuri aurattua baanaa. Päästään Onderdalmin kouluurheilukentälle ja pikkuhiljaa kun siirretään katsetta tuonne oikealle, niin aletaan sitten näkemään kuupin kylmää virvokehyllyä. Ja Ape on löytänyt kuupin. Saarelle tultu päivän ekalla lautalla ja nyt lähdetään nousemaan ulo ja keskelle tuonne vuorten päälle, mutta vesisateessa ja keli on iso kysymysmerkki, että päästäänkö ylös ja mitä nähdään vai nähdäänkö mitään. Vielä näkyy epäpallo. Sturhagen. Tässä on parhaat puuterit. Mitä mieltä oot täällä? Ei mulle noin paskaa lunta tullu laskettua varmaan koskaan.